suhde on ehkä Rosan mun kummilapsen kanssa siinä mielessä erityinen. Kun ollaan molemmat lyhytkasvuisia, niin pystytään ymmärtämään toisiamme eri tavalla. Parasta on kyllä se tunne, että sillä on jotain merkitystä. Eli se tunne, että siitä ei vaan itselle saa jotain, vaan saa myös antaa toiselle. Ja se tuo kuitenkin sisältää siihen elämään. Meillä on molemmilla omat aikuiset lapset jo. Me haluttiin yhteinen lapsi ja me todettiin, että yhteinen kummilapsi olisi semmoinen, mitä me halutaan. Mulla on ollut tapana sanoa, että ennen sitä kummimatkaa meillä oli kummilapsi Kristiina tuolla perussa. Nyt meillä on tytär.